Warmly welcome into our recording. This is going to be Ascension Day recording and meditation for all of us who want to celebrate this day and think a little bit deeper what this day is meaning for us. Sydämellisesti tervetuloa tähän helatorstain mietiskelyyn, joka lähetetään kaikille teille, jos haluatte vielä pohdiskella helatorstain syvempiä tarkoituksia ja sen opetusta. So we have come back now from our journey tour from the conference. We had just wonderful conference in Phoenix, Arizona. Olemme nyt palanneet konferenssista Arizonasta ja meillä oli todella aivan uskomattoman hieno konferenssi. Hopefully next year you would be able to come and be in person there with us. Toivottavasti ensi vuonna olisi teille mahdollista tulla henkilökohtaisesti juhlistamaan tuota konferenssia.
We have been talking about mystery life in past months. Olemme puhuneet mysteerielämästä viimeisten kuukausien aikana. What this mystery means for us is that the soul itself is going to take more and more participation in our personal lives, and that makes the life really opening the door into mysteries. Kun sielu alkaa työskennellä yhä enenevässä määrin persona maailmassa, niin silloin avaamme oven mysteereihin. The mystery is such a mystery for us, if we may so say, that we don't know, we cannot define it beforehand, or we cannot define any personal ways. It is something that is going to happen if we are fulfilling certain rules. Tuo mysteeri tai mysteerisyys on hyvin suurta mysteeriä, sillä emme voi sitä määritellä etukäteen persoonan tasolta, vaan meidän tulee täyttää määrättyjä sääntöjä oppiluuden tasolla. It is telling about the livingness of life. It really is about life. Mysteeri on aina jotakin elävän elävyydestä. This life which is true, which is real, which is behind the veils. Tuo elämä, joka on todellista ja totta verhojen takana. That is why we have the Virgin Mary or virgins which are behind the veil. Virginity means the soul which is pure, and this pure is behind the veils. Aina neitsyt Maria taikka yleensä neitsyet verhotaan verholla. Tuo puhdas, joka on verhon takana, on sielu. And this purity, how it is coming down, it has certain rules and demands that we have to fulfill, that it is possible. Niin, että tuo puhtaus ja sielu voi tulla, niin siinä on sääntöjä, joita meidän oppilaina tulee täyttää. So what is this day? In Finnish it is said the day of entrance to heaven. Suomeksi me kutsumme helatorstaita taivaaseen astumisen päiväksi. How we are going to understand this again? If we study and have our source from Bible, as DK was mentioning, that one of the books that modern disciples should be having in their care is the New Testament. Mestari DK sanoi, että meillä tulisi olla käsissämme Uusi testamentti kaikilla moderneilla oppilailla. But when we study these writings, I'm going to read them, which is telling about this day. Luen muutamia otteita Raamatusta, joka viittaa tähän päivään. But very little is given to us. Mutta hyvin vähän on meille annettu. All that mysterious time after the crucifixion, which is said that Jesus Christ, and in that relationship we have to say Jesus Christ because Christ was working through him. But those stories which are telling after the crucifixion that Christ or Jesus Christ was appearing to his disciples and to many, many people are not really recorded in the Bible. There are only some sentences which overall generally describes what happened, but nothing particularly, nothing about the deep teaching of the Christ or the occult teaching. Raamatussa ei ole kuin muutamia viittauksia siihen, kuinka nämä päivät, mitkä sanotaan, että Jeesus Kristus ilmestyi oppilailleen ja myöskin muille ihmisille, ja tästä opetuksesta ei ole minkäännäköisiä kirjoituksia. So that's why for us it is too
great mystery. Ja juuri siksi se on myös meille suurta mysteeriä. But when we look what is happening this time after Easter is very sacred time, and I think it could be called even the whole time after Easter until Pentecost, sacred time. And all of those numbers, when we think about the full moon to full moon, so there is Vesak full moon also after 30 days or 28 days. Then after 40 days is this day of Ascension, and then Pentecost, which is after 50 days from crucifixion. Ja nuo päivät, jotka liittyvät tähän pääsiäistapahtumaketjuun, ovat jotka 30 päivää tai 28 päivää täysienkuinen välillä, joka vie sitten meidät Vesak-hetkeen, ja sitten 40 päivää taivaaseen astumispäivään sekä helluntaihin, joka on 50 päivää pääsiäisestä. So I ask everyone now to contemplate all of this, that how do we have anything in our consciousness? How do we prepare anything in our consciousness? And 60 days after Easter we have the real day of the Christ. Ja 60 päivää pääsiäisestä on sitten todellinen Kristuksen päivä, when he is representing humanity, milloin hän itsessään esiintyy ihmiskunnan edustajana. These are in that sense for us so important things to contemplate, ja juuri siksi nämä ovat hyvin tärkeitä asioita meidän pohdiskella. To come in closer relationship to all of these mysteries of the Christ, ja tulla Kristusmysteereiden paljon lähemmäksi tulkitsijaksi. We will point out that this is time of Gemini. Huomioimme sen, että nyt on kaksosten aikaa, which is Gemini, which is ruling the hands, which are the symbol of service. Kaksoset, jotka hallitsevat käsiä, ja ne ovat palvelemisen symbolit. For some greater sense we should learn how to serve. We should learn what Christ was sending the message for his disciples. We talk a little bit later more about that. Meidän tulisi pohdiskella sitä viestiä, minkä Kristus antoi oppilailleen. Mercury is very important this time, and he is called the messenger of gods. Merkurius on hyvin tärkeä tässä kohdassa, ja häntä kutsutaankin Jumalten sanansaattajaksi. Overall, we all are messengers. We should be messengers. Yleensäkin meidän kaikkien tulisi olla viestinviejiä. So we will talk about that a little bit later. Ja me puhumme myöskin tästä vähän myöhemmin. But let us now align with all of our sisters and brothers all around the globe. Virittäytykäämme nyt kaikkiin sisarin ja veljiin ympäri planeetan. And this sacred time, which we are trying to learn really what is the sacred approach, techniques, ja myöskin pyrimme opettelemaan pyhiä lähestymisen tekniikoita. As DK is mentioning for us that we should always already start to prepare for the next full moon when the earlier full moon has been passed. So now in our consciousness we should carry the fruits of the earlier month and the teaching of it, and make synthesis within our mind and really use all of that what we have learned. Ja noissa tekniikoissa meidän tulisi ottaa se edellisen kuukauden kaikki hedelmät, mitä opimme, ja tehdä niistä synteesiä ja viedä eteenpäin. So now in our consciousness we will prepare ourselves for the coming full moon in Gemini, ja
mielessämme lähestymme ja valmistaudumme täyteen kuuhun, joka on kaksosissa. But before that we have this, I think, very forgotten day of Ascension. Mutta nyt virittäydymme tähän mielestäni hyvin unohdettuun taivaaseen astumisen päivään. And then for the coming Pentecost. Ja myöskin tuohon tulevaan helluntaihin. And the general idea of service. Ja myöskin tuohon yleiseen palvelemisen ajatukseen. Let us align with the spirit of Christ, the Christ consciousness. Virittäytykäämme Kristustietoisuuteen. And via the Holy Spirit, which makes mundane holy. Ja Pyhän Henkeen, joka tekee arkipäiväisestä pyhää. Who descends in the Pentecost, ja joka laskeutuu helluntaina. Throughout the world, we also align with our members of a triangle. Ja virittäydymme myös kolmion jäsenimme, sisarimme ja veljimme.
Let us now listen with our occult ears from the text of in the Bible. First the Gospel of Mark, parts of it, then from the Acts of Apostles, and in the end from the Gospel of Luke, which are considering of the Ascension moment. Nyt kuulemme Raamatusta, Markuksen evankeliumista, apostolien teosta ja Luukaan evankeliumista osia, jotka liittyvät tähän helatorstaihin. So try to listen it with your inner understanding. These are metaphors at the same time. Nämä ovat metaforia samanaikaisesti. They are allegorical, ne ovat allegorisia. And it needs that we are contemplating at the same time what is really said. Ja meidän tulee pohdiskella samaan aikaan kuunnellen, mitä on sanottu. From the Gospel of Mark, Markuksen evankeliumista. Later he appeared to the 11 themselves as they were sitting at the table. Viimein hän ilmestyi myös 11 opetuslapselleen heidän ollessaan aterialla. And he upbraided them for their lack of faith and stubbornness. Hän moitti heitä epäuskostaan ja heidän sydämensä kovuudestaan. Because they had not believed those who saw him after he had risen. Jotka eivät olleet uskoneet niitä, jotka olivat nähneet hänet nouseen kuolleista. And he said to them, ja hän sanoi heille, Go into all the world and proclaim the good news to the whole creation. Menkää kaikkialle maailmaan ja julistakaa evankeliumi kaikille luoduille. The one who believes and is baptized will be saved, but the one who does not believe will be condemned. Joka sen uskoo ja saa kasteen on pelastuva, joka ei usko, se tuomitaan. And these signs will accompany those who believe. Ja ne, jotka uskovat, seuraavat nämä tunnusmerkit. By using my name they will cast out demons. They will speak in new tongues. Minun nimissään he ajavat pois pahoja henkiä ja he puhuvat vierailla kielillä. They will pick up snakes in their hands. He tarttuvat käsiin käärmeisiin. And if they drink any deadly thing, it will not hurt them. Ja vaikka he juovat tappavaa myrkkyä, se ei vahingoita heitä. They will lay their hands on their sick, and they will recover. He panevat kätensä sairaiden päälle, ja nämä paranevat. So then the Lord, after he had spoken to them, was taken up into heaven, and sat down at the right hand of God. Ja kun hän näin puhui, hänet otettiin ylös taivaaseen, ja hän istuu Jumalan oikealla puolella. And they went out and proclaimed the good news everywhere. Ja he lähtivät matkaan ja saarnasivat kaikkialla. While the Lord worked with them and confirmed the message by the signs that accompanied it. Ja Herra toimi heidän kanssaan ja vahvisti sanan tunnusmerkeillään. From Acts of Apostles, apostolien teoista. So when they had come together, they asked him,
Silloin ne, jotka olivat koolla, kysyivät häneltä, Lord, is this the time when you will restore the kingdom to Israel? He replied, It is not for you to know the times or periods that the Father has set by his own authority. Hän vastasi, ei teidän kuulu tietää aikoja eikä hetkiä, jotka Isä oman valtansa nojalla on asettanut. But you will receive power when the Holy Spirit has come upon you, mutta te saatte voiman, kun Pyhä Henki tulee teihin. And you will be my witness in Jerusalem, in all Judea and Samaria, and to the ends of the earth. Ja te olette minun todistajanani Jerusalemissa, koko Juudeassa ja Samariassa ja maan ääriin saakka. When he had said this, as they were watching, he was lifted up. Ja kun hän oli nämä sanat sanonut, he näkivät, kuinka hänet otettiin ylös. And a cloud took him out of their sight. Ja pilvi vei heidät heidän näkyvistään. While he was going and they were gazing up towards heaven, suddenly 2 men in white robes stood by them. Ja kun he Kristuksen etääntyessä vielä tähysivät taivaalle, heidän vieressään seisoi yhtäkkiä 2 valkopukuista miestä. They said, Men of Galilee, why do you stand looking up towards heaven? Ja nämä sanoivat, Galilean miehet, mitä te siinä seisotte katselemassa taivaalle? This Jesus who has been taken up from you into heaven will come in the same way as you saw him go into heaven. Tämä Jeesus, joka otettiin teidän luotanne taivaaseen, tulee kerran takaisin samalla tavoin, kun näitte hänet taivaaseen menevän. Then they returned to Jerusalem from the mount called Olivet, which is near Jerusalem, a Sabbath day's journey away. Silloin he lähtivät tuolta vuorelta, jota kutsutaan Öljymäiksi ja joka on lähellä Jerusalemia sabatin matkan päässä. When they had entered the city, they went to the room upstairs where they were staying. Ja kun he palasivat Jerusalemiin ja he menivät siihen taloon, jonka yläkerrasta oli tullut heidän kokoontumispaikkansa. All these were constantly devoting themselves to prayer, together with certain women, including Mary, the mother of Jesus, as well as his brothers. Ja he pitivät kaikki yhtä ja rukoilivat lakkaamatta yhdessä joukkoonsa kuuluvien naisten sekä Jeesuksen äidin Marian ja Jeesuksen veljien kanssa. And now from the Gospel of Luke. Ja nyt Luukkaan evankeliumista. Then he led them out as far as Bethany, and lifting up his hands, he blessed them. Jeesus vei opetuslapset ulos kaupungista lähelle Betaniaa, ja siellä hän kohotti kätensä ja siunasi heidät. While he was blessing them, he withdrew from them and was carried up into heaven. Siunatessaan heidät, hän erkani heistä, ja hänet otettiin ylös taivaaseen. And they worshipped him
and returned to Jerusalem with great joy. He kumartuivat maahan asti ja osoittivat hänelle kunnioitustaan. And they were continually in the temple worshipping God. Ja he olivat alati temppelissä ja ylistivät Jumalaa. Now we had 3 different stories. Nyt näitte 3 erilaista tarinaa. And we have certain similarities and then we have differences. Meillä on samankaltaisia asioita, mutta myös erilaisuuksia. What is told in every one of them? That they are asked to be together. Tuo yksi asia, mikä toistuu kaikissa näissä, on se, että heidän tulee olla yhdessä. And they are now using that same upper room that the man who was carrying the water pitch was showing to them. He ovat nyt tuossa samassa huoneessa, jonka vettä kantava mies heille vesiruukkua kantava mies osoittaa heille. The upper room, which we are translating in occult way, it is the upper mind. They are together contemplating, meditating. He ovat yhdessä, he pohdiskelevat. They are reading the holy scriptures. He lukevat pyhiä tekstejä. And in that sense, prepare their mind, the lower mind with the higher impulses. He valmistavat alempaa mieltään korkeammilla impulseilla. This is the symbol of Aquarian times, ja tämä on vesimiehen ajan symbolia. To be together as a group. They are now the disciples of the Christ. He ovat Kristuksen oppilaita. This is how the disciples of the Christ are preparing. He is telling that the Father, actually earlier in other resources in the Gospels, it is told that he says that Father will send the Holy Spirit. Toisissa yhteyksissä Raamatussa kerrotaan, kuinka Jumala lähettää Pyhän Hengen. Here it was mentioned that he is sending the Holy Spirit. Ja tässä taas oli, että hän lähettää Pyhän Hengen. Also there was mentioned that they were having supper together. Ja myöskin tässä mainittiin, että he olivat yhdessä aterialla. When we have these 3 places mentioned, kun meille kerrottiin nämä 3 paikkaa, Jerusalem, Judea and Samaria, we can think about 3 bodies. That all of these bodies will gain the Holy Spirit. Kun mainittiin Jerusalem, Judea ja Samaria, niin kaikki 3 kehoa saavat Pyhän Hengen. So after he is leaving, he is asking them to stay together, to prepare for the Holy Spirit. And in that sense, if we are wanting to understand more about this mystery time after Easter, we should too go within and strengthen our spirit,
strengthen us to be available. Ja siten meidänkin tulisi pyrkiä olemaan nyt tässä pyhässä ajassa, vahvistaa mieltämme ja olla valmiina hänelle. There are, of course, some of the things are sounding very old-fashioned. Jotkut asiat tuntuvat vähän vanhanaikaisilta. But this whole symbolism, what he is asking when he is saying, "Go into all the world and proclaim the good news to the whole creation," is the same which Master D.K. says to the disciple, what disciple should do. Give the teaching forward. And in that teaching, tell about that Christ is returning, tell about hierarchy and about Shambhala. Ja tässä opetuksessa myös mestari D.K. kehottaa kaikkia oppilaita kertomaan tulevista ajoista, Kristuksen tulemisesta, hierarkiasta ja Shambhalasta. Eli hän sanoi, menkää kaikkialle maailmaan ja julistakaa evankeliumi kaikille luoduille. Actually, this good news, and the good news is about that he is risen, so that now for humanity, for the whole humanity, these kind of amazing initiations are possible. Ja kun hän pyytää julistamaan hyviä uutisia, on tämä uutinen näistä vihkimyksistä, jotka nyt on sitten mahdollisia ihmiskunnalle. These are his last instructions for the disciples, and he also said to them to love each other how he has loved them. Ja myös hän sanoo, että heidän tulisi rakastaa toinen toisiaan siten, kuten hän on heitä rakastanut. And we contemplate all of that. He is, this Gospel of Luke is continuing. And they worshipped him, and they were continually in the temple worshipping God. Ja he kumartuivat osoittaen hänelle kunnioitustaan ja olivat alati temppelissä ja ylistivät Jumalaa. Can we imagine if the Christ would speak to us now, what he would say? Voimmeko ajatella, mitä nyt Kristus sanoisi meille, jos hän olisi meidän edessämme?
I want to introduce for you one idea. Haluan ilmaista eräänlaisen idean. Here in Finland, there is a suggestion that this Ascension Day would be celebrated also as the Day of Reconciliation. Täällä Suomessa meillä ehdotetaan, että helatorstaista tehtäisiin myös sovinnon päivä. When we think about the whole idea which is leading to Pentecost, that the differences between the languages is disappearing, it is some kind of reconciliation between all the members in humanity. Kun ajattelemme helluntain ideaa, jossa kielimuurit häviävät, se on ikään kuin sovinnon hetki, jossa kaikki muurit häviävät ihmisten välillä. Whatever it is for us, but let us bring the idea forward. This day is actually getting now in Somalia. There is one person who is living here in Finland, and he was suggesting to the government on Somalia that this day would be celebrated as the Day of Reconciliation, and that has been the government of Somalia has decided so. Sovinnon päivää nyt vietetään Somaliassa tämän somalialaisen, joka asuu Suomessa, joka ehdotti hallitukselleen, että tämmöinen päivä tulisi viralliseksi pyhäpäiväksi, ja se on nyt julistettu. So let us within us bring the whole idea where it is going to lead this great news, this news of a resurrection, the victory, which is the best and the real message to whole humanity. From that joy we can make all the differences and war disappear and have the Day of Reconciliation as honoring this great victory of Jesus and the Christ, who were able to go through their initiations of the 4th and the 6th. Ja olkoon tämä päivä myös meidän mielessämme sovinnon päivä, kun juhlistamme ja kunnioitamme Jeesusta sekä Kristusta, jotka onnistuivat omissa vihkimyksissään. Jotakin mahdollista.
Kuinka voisin ihmeen tuoda? Mahdotonta älä pyydä. Älä pyydä itsellesi. When Jesus spoke again to the people, he said, I am the light of the world. Whoever follows me will never walk in darkness, but will have the light of life. Jeesus puhui taas kansalle ja sanoi, minä olen maailman valo. Se, joka seuraa minua, ei kulje pimeässä, vaan hänellä on elämän valo. And of course we understand this, that this is Christ who is speaking here. Ja tietysti me ymmärrämme, että Kristus on tuo, joka puhuu tässä. Let us now follow him in our minds, the process of ascension, even though we cannot have real understanding. Seuratkaamme nyt häntä hänen taivaaseen astumisessaan, vaikka meillä ei ole minkäännäköistä ymmärrystä, mitä siinä tapahtuu. But in the way that he is now completing something so high and is marking in human history on this globe the moment how technically the humanity will be saved. Me voimme ajatella tuota hetkeä, että teknisesti Kristus tekee sellaisen työn ja teon, että hän voi pelastaa koko ihmiskunnan. In our hearts, as in the teaching of Buddha, he talks about all sentient beings. So within our minds, let us all contemplate all sentient beings who can be saved. Nyt ajatelkaamme kaikkia niitä tuntevia olentoja, kuten Buddha kutsuu, jotka voidaan pelastaa. And let us follow in our creative imagination his journey. Ja nyt omassa mielikuvassamme seuratkaamme hänen matkaansa, as well we can contemplate the journey of Jesus, the Master Jesus, who now is breaking through from the earthly carrier. Ja me voimme seurata Jeesusta, mestari Jeesusta, kuinka hän myös katkaisee maallisen taipaleensa tähän vihkimykseen, 4. vihkimykseen. And his solar angel is free. Ja näin hänen aurinkoenkelinsä vapautuu.
Now, dearest friends, this was our short meditation. Nyt, rakkaat ystävät, tämä oli meidän lyhykäinen mietiskelymme. We just want to advise or strengthen you all to go deeper into the preparation and try to hold the silence if it is possible for you as much as possible, and in that sense gain the inner advices or impulses, stimulation for you to follow the way how soul is preparing this time. Me haluamme vahvistaa teitä ja suosittelemme ylläpitämään hiljaisuutta niin paljon kuin mahdollista ja valmistamaan itseään tuon tulevaan helluntaihin. And to read the holy text, which will give you stimulation and inspire you, enlighten you. Toivottavasti voitte lukea erilaisia pyhiä tekstejä, jotka inspiroivat ja kohottavat mieltä. And as a group we, in that sense, build the Antakarana. Thus this Antakarana building is something which is important for all of us to continue and help the humanity to rise. Ja meidän tehtävämme on rakentaa Antakaranaa niin, että ihmiskunta voi kohota. And also maybe could we think about that during this Gemini month we take some service work upon our responsibility. Ja voisimmeko ehkä ajatella, että nyt 2 kuukauden aikana me otamme jonkun palvelutyön itsellemme tehtäväksi. And of course one can continue that after Gemini month as well. Ja tietysti voimme jatkaa sitä 2 kuukauden jälkeenkin. So now we will wish you beautiful day of the Ascension. Toivotamme teille oikein kaunista taivaaseen astumisen loppupäivää. Actually here in Finland it is already midnight. Täällä meillä Suomessa on kyllä jo keskiyö. But always when we have these sacred days, it's not only that day, but the days before and after. Ja aina kun on pyhä päivä, niin ei ole pelkästään se päivä, vaan päivät ennen ja jälkeen. So we will be in this sacred flow of the energies, ja me olemme tässä pyhässä energioiden virrassa. So lots of love from Finland, and we will hear again very soon. Ja me kuulemme taas hyvin pian, ja oikein paljon rakkautta kaikille. Namaste.